No niin, tervetuloa vaan kaikki tänne minun ja Veikon ensimmäiseen webinaariin aiheesta PK-yritysten havaitut markkinoinnin ongelmat, ratkaisut ja tulokset. Ja sen pitemmittä puheitta, niin eiköhän me lähetä tässä niin kuin hommassa eteenpäin. Ja ensimmäisen voitaisiin vaikka esitellä itsemme. Itsehän olen myynninvetäjänä Supersaitilla. Ja mun ehkä tärkein tavoite onkin se, että saataisiin teille semmoisia konkreettisia esimerkkejä siitä, miten ehkä suuryritysten tai suurempien yritysten markkinointijuttuja voidaan ottaa käyttöön myös PK-yrityksissä. Veikko, esittele sinä itsesi. Ja hei kaikille osallistujille. Veikko Piirainen, Head of Operationina täällä. Tosi paljon nyt on ollut tekemisissä meidän juuri näiden käyttäjien kanssa. Ja ehkä semmoinen tärkeä niin takeaway, jonka haluan antaa just tälle osallistujille tämän päivän esityksestä, on se, että personointi on loppujen lopuksi ihan älyttömän suoraviivaista ja helppoa, kun lähtee pieninä niin paloina syömään sitä elefanttia. Kyllä. Ja sitten kun teille tulee kysymyksiä, niin laittakaa tuonne QA-osioon niitä kysymyksiä, niin me vastataan sitten lopuksi niihin. Ja lähdetään hommassa eteenpäin. Tässä on vähän agendaa ja käydään ensin läpi vähän markkinoinnin tehokkuudesta ja ongelmista ja ratkaisuista hommaa. Minä vedän vähän niitä ja sitten meidän Veikko nappaa pari hyvää tämmöistä niin kuin case-esimerkkiä siihen ja lopuksi kerrotaan pikkusen teille semmoista hauskasta hahmottelutyökalusta, mitä me ollaan täällä rakennettu. Mutta sen pitemmittä puheitta, Veikko, kerroksä vähän, mitä me tehtiin tässä, koska räätälöiden Ehdottomasti. lapsilla on kengät. Joo, tuo oli hyvä pointti siinä. Tämä on älyttömän tärkeää, että suutarin lapsella on kengät. Monihan teistä, kaikkihan teistä, niin ilmoittautui tähän webinaariin juuri tämän niin kuin meidän webinaarin verkkosivun kautta. Ja tänään me tullaan esimerkiksi puhumaan justiinsa näistä personoinnista, markkinoinnin pullonkauloista ja ongelmista, joten oli aivan niin kuin luonnollista, että me itse käytettiin näitä olemassa olevia työkaluja sen niin kuin hyödyksi. Jos esimerkiksi tulitte mainosten kautta tänne webinaariin, niin meillähän oli 3 erilaista mainosta, jossa esimerkiksi kuvat ja juuri nämä meidän call to actionit oltiin niin kuin personoitu sitä niin kuin polkua pitkin. Ja jokaisella sivulla sitten oli myös sitten niin AB-testattuna erilaista sisältöä. Samalla tavalla, miten tuun kertomaan, mitä me ollaan tehty meidän käyttäjien kanssa, niin me myös optimoitiin näitä sivuja samalla tavalla. Kyllä, ja isoin osa porukastahan tuli tänne mainosten kautta itse asiassa, joten huomattiin, että AB-testaus myös tälläkin kertaa, niin kuin viime keväänäkin toimii. Mutta jos käydään vähän läpi markkinoinnin tehokkuudesta, tämmöinen ihan hyvin nopea juttu. Kaikki teistä ja osallistujista on varmaan nähnyt tämän homman, eli miten se toimii. On näyttökertoja ja sitten sieltä pieni osa klikkaa sitä mainosta. Osa niistä jää verkkosivuille näistä klikanneista ja se konversio on sitten jotain siellä niin kuin 0,5 ja 2,5 välissä yleensä. Ja se sitten konvertoituu jollain tavalla liikevaihdoksi tai yhteydenotoksi tai muuksi. Ja se, mikä tämän päivän oikeastaan agenda on se, että kun jokaisessa näissä välissä personoidaan tätä asiaa, personoidaan sitä mainontaa, testataan sitä mainontaa ja personoidaan ne verkkosivut ja tolleen, niin ne vaikuttaa siihen konversioon sitten erittäin paljon. Hyvin merkittävä. Eli mainoksen klikkaukset lisääntyy, koska löydetään se oikea kohderyhmä sille, niin samoilla näyttökerroilla tulee enemmän klikkauksia ja niistä merkittävän paljon isompi porukka jää sinne verkkosivuille, kun ne näkee, että tämä on vähän niin kuin meille rakennettu ja hänen ongelmista ja unelmista käsin puhuttu sitä asiasta. Ja se siis nostaa myös konversioita. Ja tärkein ehkä juttu on tuolla oikeassa reunassa, eli näkee, että sitten kun joka välissä pikkusen tehostetaan sitä markkinointia, personoidaan sitä ja puhutellaan niitä meidän kohdeyleisöä enemmän heidän unelmistaan ja heidän ongelmistaan käsin, niin se viivan alle jäänyt luku voi olla moninkertainen. Ensimmäinen kysymys olisi täällä. Tämän voi kommentoida sinne chattiin tai sen voi kommentoida tonne
QA-osio on se, että mikä teidän markkinoinnin suurin ongelma on. Onko liian kiire, ettei kerkeä tekemään kaikkea? Onko se oma markkinoinnin prosessi enemmän reagoimista? Vai onko siellä niin kuin prosessissa joku muu rikkinäinen osa? Vai onko teillä jotain analytiikkaa olemassa siitä, miten hommat toimii, mutta ette vain oikein niin kuin saa jostain syystä käytettyä sitä niin kuin hyväksi? Ja nyt näkeekö Veikko näitä vastauksia tai ajatuksia sieltä? Otetaan jengiltä vastauksia rohkeasti vaan. Chatti on hyvä paikka tai sitten sinne QA-osioonkin voi pistää. Sieltä on tullut vastaus. Kiire. No niin, siellä on valittu, siellä on upvotattukin. Hyvä. Joo, kiirettä se on. Mennään eteenpäin ja katsotaan sitten vielä tuolla niin kuin myöhemminkin näistä asioista tulee aika paljon puhetta. Niin katsotaan nyt PK-yritysten markkinoinnin pullonkauloja. Me ollaan siis tässä viimeisen vuoden aikana käyty kymmeniä ja kymmeniä ja ehkä jopa satoja keskusteluja erilaisten asiakkaiden kanssa. Ja siellä ollaan havaittu erilaisia PK-yritysten markkinoinnin pullonkauloja, joista tärkein on tuo Juhankin mainitsema käytettävissä oleva aika. Eli yksinkertaisesti, kun ne on siinä saman ihmisen pöydällä yleisesti kaikki hommat, niin ei meinaa vaan vuorokausi riittää siihen niin kuin tekemiseen. Toinen asia, mikä on havaittu, on se, että se pirstoutuneet työkalut, eli kun sä käytät 7-10 erilaista työkalua siinä markkinoinnin prosessissa, niin se itse asiassa hidastaa ja tekee sitä aika tehotonta siitä touhusta. Ja tämä on ollut osalla varsinkin niin iso ongelma. Ja sitten markkinointiputkeen sitä kohderyhmäkohtaista räätälöintiä ei yksinkertaisesti joko osata tehdä, tai ei ole sellaisia työkaluja, millä olisi tehnyt se. Tai vielä isoimmin ehkä syy on siinä, että sitä aikaa ei vaan yksinkertaisesti ole joka ikiselle kohderyhmälle rakentaa joka ikisestä tuotteesta tai palvelusta sitä juttua. Ja sitten se analytiikka, numeroita on, niitä näkee, mutta valitettavasti niiden käytäntöön vieminen ja se markkinoinnin kehittäminen sieltä datan kautta jää yleensä jollain tavalla sitten piippuun. Ja toinen kysymys, olisi kiva tietää, että oletteko te personoinut jotain? Oletteko tehnyt jollekin tietylle kohderyhmälle mainoksia tai verkkosivuja, ehkä molempia, vai onko personointi jäänyt kokonaan tekemättä, että se on enemmän tämmöistä taktista, johonkin tuotteeseen liittyvää tai johonkin tarjoukseen liittyvää, tai ehkä jopa vaan pelkkää brändimainontaa. Niin jos vedätte tuonne, no sieltä tulee chattiin jotain. No niin, kiire. Kumpaakin on tehty ja sitten ei kumpaakaan. Tämä on sitä just se mielenkiintoinen kysymys, että tässähän niin kuin missään nimessä ei ole niin kuin väärää vastausta, koska tämähän niin kuin sitoutuu tosi paljon justiinsa siihen, että mikä on siinä ajassa he tavoitteet ja sitten myös siinä, että mitä niin kuin halutaan, niin millä resursseilla sitä lähdetään ajamaan. Kyllä, juuri näin. Ja käydään sitten läpi, voitte pistää sinne chattiin ja muualle lisää vastauksia, kun semmoinen hetki hyvä tulee. Käydään vähän läpi sitä, miten isot yritykset sitten tekee tätä eri tavalla. Ja siellähän he rakentaa kohdennettuja mainoksia ja näille kohdennetuille mainoksille kohdennetut verkkosivut, joissa puhutellaan sitä sieltä nimenomaan. Ja tämä syy, minkä takia he pystyvät tekemään, on melko yksinkertainen. No, kun sulla on 15 ihmistä markkinointitiimissä, niin siellä on yksinkertaisesti vaan paremmin jaettu ne resurssit. Joutuu käyttämään vähemmän työkaluja. Jokainen keskittyy niin kuin tavallaan siihen omaan superosaamiseensa. Ja toinen asia, mitä he tekevät paljon, on kokeiluja. Eli testataan erilaisia tapoja puhutella sitä asiakasryhmää, testataan erilaisia visuaalisia elementtejä, että miten ne parantaa sitä konversiota. Ja näitä saatetaan tehdä siis isoimmissa yrityksissä niin kuin satoja tuhansia kokeiluja vuositasolla. Ja
tämä on aivan niin kuin ilmiselvä, mitä mekin ollaan huomattu tässä viimeisen, sanotaan, puolen vuoden aikana, että nämä kokeilut, missä testataan erilaisia sanamuotoja, erilaisia kuvia ja visuaalisia elementtejä, niin ne tuottaa merkittävästi parempia tuloksia, ja Veikko kertoo niistä tuossa case-esimerkeissä sitten vähän enemmän. Ja yksi iso juttu on se, että näillä suuryrityksillä, ehkä johtuen siitä tiimin koostakin ja muusta, niin heillä on hyvin standardoitu prosessi. Me ajatellaan siellä, että maanantai aamupäivällä tehdään luovaa työtä edellisten kokeilujen perusteella. Sen jälkeen pistetään se iltapäivällä käytäntöön, kerätään viikko dataa. Perjantai-aamupäivällä ruvetaan analysoimaan sitä dataa ja päätetään sitten iltapäivällä, että mitä tehdään, niin kuin ensi viikolla. Ja siitä se hurlumhei sitten alkaa seuraavalla viikolla alusta. Eli tämä on se yksi niistä asioista, minkä esimerkiksi PK-yritykset pystyy ottamaan melko pienellä vaivalla käyttöön. Ihan pistämällä kalenteri, että milloin tehdään mitäkin. Ja sitten vaan noudattamalla sitä kalenteria. Ja mä ihan tuollaisesta yhteenvedossa tuon teille vielä esille sen tarkemmin, että mitkä näistä asioista on sellaisia, mitä PK-yritykset pystyy ottamaan itsekin suhteellisen pienellä vaivalla käyttöön ja saamaan tehoja irti siitä omasta markkinoinnista. Mutta nyt mennään sitten Veikon osuuteen. Ei muuta kuin Veikko, olepa hyvä. Yes, kiitos paljon. Oli mielenkiintoista nähdä just noita teidän vastauksia meidän kysymyksiin. Esimerkiksi just toi, että välillä on kiire ja esimerkiksi osaamisen kanssa on silleen, haetaan sitä omaa hommaa. Näissähän justiinsa näissä kahdessa use caseissa, joita tullaan käymään läpi, niin ne nousee hyvin esille. Varsinkin toi ensimmäinen AP-testattu. Mutta on älyttömän tärkeää, että ymmärretään justiinsa, että millaisessa ympäristössä ja millaisella tämmöisellä pienellä niin työkaluilla niin nämä tulokset ollaan saavutettu. Ja tärkeintä on justiinsa niin eka käydä läpi, että mitä kaikkea ollaan tehty. Eli jokaiselle näille kampanjalle ollaan luotu ihan on ollut tämä oma laskeutumissivusto. Me ollaan otettu jotain niin kuin olemassa olevaa ja sinne ollaan sitten ruvettu pistämään sitä sisältöä. Ja miten me ollaan lähdetty luomaan tätä sisältöä on, että se on vedetty personointi edellä. Eli juuri siinä, että mikä on se kohdeyleisö, kuka on niin sanotusti se ICP, Ideal Customer Profile, ketä me halutaan niin puhutella. Ja myös sitten sitä sisältöä ollaan aktiivisesti AB-testattu. Eli ollaan erittäin niin kuin avoimin mielin ymmärretty se, että meillä on analytiikka tukena, niin ollaan lähdetty sitten katsomaan sitä, että mikä toimii parhaiten ja sitten siinä ollaan tehty semmoista pudotuspeliä. Ja kaikki tähän niin kuin ollaan tehty just tällä meidän Supersitein työkalulla sitten. Ja on myös sitten silleen, että nämähän tulokset itsessään ja mitä ollaan tehty, ne ei ole syntynyt tyhjössä, vaan ne on syntynyt tämmöisessä säännönmukaisessa prosessissa, mitä varsinkin Tuukka alleviivasi tuossa omassa esityksensä loppupuolella, että se prosessi on siinä se avain siihen, että pystytään niin saavuttamaan tuloksia. Ja meillähän esimerkiksi, kun me meidän käyttäjien kanssa ollaan tekemisissä, niin heti ensimmäisenä me käydään tavoitteet läpi. Mitä halutaan niin kuin saavuttaa, missä aikajänteessä. Ja siitä siirrytään sitten siihen, että ruvetaan käymään se, että mikä on aika, mikä on vaikka se tavoitteet ja sitten myös, että me ymmärretään se ICP, Ideal Customer Profile, että millaisia sisältövaihtoehtoja, millaisia niin kuin taktiikoita nämä kaikki elementit antaa meille, että me ymmärretään tämä pelikenttä. Ja siitä ruvetaan sitten suoraan toteuttamaan. Ja me tehdään erittäin aktiivisesti tämmöisen tulosten seurantaa. Se loppujen lopuksi niin ei vie paljon aikaa sitä, että käydään ne numerot läpi, katsotaan niitä prosentteja, impressioita ja sitten tehdään ne tarvittavat niin toimenpiteet. Ja nekin tarvittavat toimenpiteet, niin niitä ruvetaan hahmottamaan jo siinä tavoitteiden aikana. Että mitä tämä aika, tämä aikamäärä, nämä tavoitteet, niin missä oikeasti se potentiaalinen muutos pitää tapahtua, että voidaan saavuttaa ne tulokset. Ja viimeiseksi aina, kun ollaan saavutettu siinä annetussa ajassa ne tavoitteet, niin tähän semmoinen läpiluotaus, missä me onnistuttiin tosi hyvin. Oliko jotain uusia oppeja, missä me voidaan tehdä paremmin? Onko se aika, onko se sisältö, onko se just ne, miten verkkosivuja jaetaan, otetaan ne opit ja mennään sitten heti takaisin tuonne ensimmäiseen askeleeseen ja sitä ruvetaan toteuttamaan.
Ja semmoinen ehkä mielenkiintoisin just se keissi, millä aloittaa, eikä just tämä näin, mikä niin kuin menee siihen, että tuohon aikaan ja osaamiseen on tämä meidän ensimmäinen keissi, jossa lähdettiin AB-testaamaan. Ja tämä oli alkutilanteena ihan älyttömän mielenkiintoinen, koska tämä meidän käyttäjä tahtoi lähteä parantamaan konversioita verkkosivun lippuvaraukseen. Kyseessä oli tämmöinen käyttäjä, kenellä oli yksi niin Suomen isoimpia tämmöisiä tapahtumia. Ja heidän verkkosivulla oli paljon trafiikkia, ja haluttiin, että se verkkosivulle saapunut trafiikki niin konvertoituisi sitten lopulta lippuvaraukseen. No, siinä oli tämmöinen ongelma, että käyttäjällä oikein ei löytynyt taitoa tai aikaa aloittaa tämmöistä erittäin monimutkaista personointia. Ja ymmärrettiin yhdessä siinä heti alussa, että piti mennä sillä, että mikä on niin kuin helpointa ja nopeinta. Mutta mikä meillä olisi niin kuin saatavilla siinä, oli viime vuoden tapahtumaan VIP-lippujen ostajadata. Ja tämä oli meille sellainen tärkeä lähtökohta, koska silloin me ymmärrettiin justiinsa se, että kuka se ideal customer profile on. Kuka on niin kuin suurimmalla todennäköisyydellä se henkilö, joka tulee sinne verkkosivuille, lukee sen tapahtuman tiedot ja lopulta sitten tekee sen lippuvarauksen. Ja kun me ymmärrettiin tämän näin, että mikä on se paikka, mikä on niin kuin tämä annettu niin kuin aika ja resurssit, niin me pystyttiin sitten just käymään sitten tarkasti läpi se tulokset, mitä haluttiin. Ja lähdettiin just tässä näitä AB-testaamalla sisältöä, haluttiin nostaa sitä konversioita sitä tapahtuman verkkosivulta sinne VIP-lippujen ostosivuille. Ja sitten toiminta oli siinä justiinsa, että mihin meillä tämä niin resurssit riitti. No, tässä pitää myös olla sellainen realistinen, mitä niin käytiin tuossa läpi, että mikä oli se lähtökohta. Että meillä oikeastaan ei riittänyt niin resurssit muuhun kuin lähteä, vaan sitä niin perussisällön AB-testaamista, siis sen niin luomiseen ja hyväksyntään. Ja siinäkin sitten justiinsa, että miten se aika riitti. Tämä käyttäjä oli erittäin kiireinen itse tämän tapahtuman kanssa, joten pitää tässäkin olla sellainen realistinen, että tässä oikein aika ei riittänyt mihinkään. Ja me oltiin tässä esimerkiksi apuna just tuossa sisällön tuottamisessa, ja tähän luotiin sitten semmoinen työskentelytapa osaksi tätä prosessia, sellaista kyllä-ei-tyyliä, eli kun sitä sisältöä luotiin, niin siihen ei tarvinnut enempää niin kuin reagoida kuin kyllä tai ei. Ja se oli siinä justiinsa, että hommat niin kuin meni eteenpäin. Ja sitten lopputuloksena sivustosta saatiin vaihdettua nuo kuvat ja tekstit. No, mitkä tässä sitten lopulta oli nämä niin kuin, tulokset, mitä saatiin? Eli testin aikana me huomattiin tosi nopeasti, että tämä VIP-lippujen ostajadataa käyttämällä luodut tekstivariaatiot toimii ihan hiton hyvin. Ja näitä optimoitiin viikkotasolla. Ja miten se optimointi tapahtui, että me käytiin joka perjantai just näiden erilaisten AP-testien variaatiot läpi. Me huomattiin siellä, että mikä toimii tosi hyvin verrattuna siihen alkuperäiseen tekstiin. Se pidettiin muuttumattomana, mutta ne sitten esimerkiksi tekstit ja kuvat, jossa sitten esimerkiksi se performanssi ei ollut niin hyvä, niin se tiputettiin pois ja korvattiin sitten erilaisilla iteraatioilla siitä parhaiten toimivista teksteistä. No, miten nämä tulokset sitten parani lopulta? Erittäin hyvin. Ja kun me katsotaan esimerkiksi niitä erilaisia tekstivariaatioita, niin meidän huonoin esimerkiksi teksti toimii 36% paremmin kuin se alkuperäinen. Ja tämä oli semmoinen, kun me ruvettiin katsoa, että prosessina me saatiin tämän älyttömän suoraviivaiseksi, joka sopii tähän käyttäjän niin aikamääreisiin ja siihen myös, että mitä he halusivat saavuttaa. Niin tätä nähtiin tosi nopeaksi semmoiseksi niin no-braineriksi, että tämähän voidaan viedä tältä yhdeltä tapahtumasivulta koko verkkosivulle. Ja nyt tämä on niin kuin laajentunut siihen, että meillä on 3 erilaista verkkosivua, jos me vaan niin kuin testataan viikkotasolla erilaisia tekstivariaatioita, jossa niin kuin tavoitteena on sitten just tämmöinen call to action, että käyttäjä saadaan tekemään jotain, esimerkiksi kirjautumaan uutiskirjeelle, niin kuin kiinnostumaan muista niin kuin tulevista tapahtumista, etc. Ja tämä oli prosessina erittäin halkipoikki pinoon, suoraviivainen, jossa niin kuin numeroita katsottiin viikkotasolla. Ja heti kun huomattiin, että joku ei toiminut tarpeeksi hyvin, niin ne tiputettiin pois. Ja tässä keskiössä ehdottomasti oli just se, niin kuin se ICPn niin ymmärtäminen. No, meillä on sitten toinenkin tämmöinen use case, ja tässä käytettiin maksettuja mainoksia, ja tämä oli tämmöinen niin kuin erittäin niin mielenkiintoinen ja haastava case, mitä me lähdettiin ratkaisemaan. Ja tässä lähtökohtana oli se, että meidän käyttäjä oli tämmöinen verkkokauppa tai tämmöinen niin kuin palveluntuottaja, kenellä oli verkkokauppa, mutta asiakas oli erittäin utelias kokeilemaan verkkomainontaa sen verkkokaupan tuotteille.
siinä tiedostettiin etukäteen, että tuote oli niin kuin älyttömän monimutkainen ja erittäin semmoinen melkein mahdoton lähteä myymään. Menemättä enempää yksityiskohtiin, jotta voidaan suojella tätä meidän käyttäjää, niin kyseessä ehdottomasti oli niin erittäin kallis tuote. Ja se oli metritavaraa ja ehdottomasti semmoinen, että välttämättä kukaan meistä niin ei lähtisi sitä, niin kuin sanotaan, kylmiltään tilaamaan niin kuin tuhansien eurojen edestä tätä metritavaraa. Ja ongelma oli siinä myöskin, että ei oikein tiedetty, että miten tätä pitäisi lähteä testaamaan. Että onko se potentiaalisesti se syy, että miksi oli niin vaikea markkinoida silleen inboundina, että oliko vika mainoksissa, oliko vika ländereissä, vai oliko se myös se oli myös ihan relevantti myös semmoinen fakta, mitä me mietittiin siinä, että onko se myös potentiaalisesti vika tuotteessa, että se on vaan mahdotonta verkkomarkkinoida. Mutta mikä tässä oli myös alkutilanteessa kuitenkin hyvää, sillä että resurssien osalta niin tämä testi oltiin niin rajattu muutamaan viikkoon. Meillä oli tosi pieni mainosbudjetti. Puhutaan niin kuin muutamasta kympistä päivässä, mutta meillä oli myös tämän käyttäjän niin ad manager, joka oli kolmannen osapuolen, niin meillä on apuna tässä prosessissa niin alusta loppuun. Ja kun me lähdettiin näitä tuloksia hakemaan, niin tässä oli vaan se, että käyttäjä miettii sitä, että olisiko tässä niin kuin verkkokaupan inboundissa niin semmoinen potentiaalinen tulevaisuus. Heidän nykyisestä liikevaihdostaan niin 90% tuli outboundina ja tämä oli 10% vaan semmoinen, että sitä tehtiin, koska se haluttiin vaan niin kuin testata sitä. Ja haluttiin vaan todistaa teoriatasolla, että onko tällä niin kuin tuotteella mahdollista edes saada minkälaisia tuloksia. No, miten meidän niin kuin, toiminta sitten lähti tässä niin kuin, etenemään? Että nämä meidän tiukat ja niukat resurssit ohjasivat tosi paljon tätä niin kuin, meidän tekemistä. Eli kun tämä meidän budjetti oli suhteellisen pöljän pieni tässä niin kuin, mainosten osalta, niin se antoi meille hyvin semmoisen niin kuin, ymmärryksen justiinsa, että me hallitaan näitä aikamääreitä, että me voidaan sitten käyttää tämä budjetti mahdollisimman tehokkaasti. Ja siinä sitten johtopäätöksenä niin valittiin vain yksi tämä niin kuin platformi, Meta ja Facebook tarkalleen, ja luotiin yksi älyttömän tiukasti ja hyvin hiottu tarkka ICP tälle, jossa jokainen vaihe mainoksesta laskeutumissivustolle ja verkkokauppaa hiottiin ja personoitiin ihan vaan tätä yhtä niin kuin ICPtä varten. Ja mikä tässä niin kuin, auttoi, oli se, että tämä aika riitti meille niin kuin, tosi hyvin, koska kun me rajattiin se networkki, me rajattiin se ICP, me rajattiin se polku, me saatiin se tehtyä niin kuin, älyttömän hiotuksi tätä niin kuin, yhtä niin kuin, käyttäjää varten. Ja kun se tiedostettiin vielä, että me lähdetään niin kuin, testaamaan, niin me ymmärrettiin justiinsa, että missä niin sanotusti ne vivut onpi, että mitä meidän kannattaa lähteä vetämään. Ja mitkä sitten oli tulokset? No, tuloksethan tuli niin kuin älyttömän hitaasti ja pitää myös myöntää, että välillä ihan oikeasti jännitti, että saadaanko me niin kuin yhtään tämmöistä niin kuin tilausta niin kuin sisään. Ja tässä pitää myös silleen, että kun me ymmärrettiin se, että budjetti oli tosi pieni ja myös siinä, että katsottiin, että onko tämä edes niin mahdollista, niin me mitattiin päivätasolla sitä, että miten ihmiset päätyvät mainoksesta etusivun kautta sinne verkkokauppaan. Ja me nähtiin tämä niin järkeväksi, sillä se rajattu mainosbudjetti plus odotetut niin pienet konversiot, niin ei olisi niin kuin antanut tarpeeksi dataa siihen, että me oltaisiin päivätasolla esimerkiksi voitu ruveta katsoa tämmöisiä niin kuin KPI:ta, kuten esimerkiksi cost per order, niin me nähtiin, että tämän trafiikin ja sen waterfallin mittaaminen niin oli meille niin kuin paljon parempaa päivätasolla, että me oltaisiin voitu tehdä just tuommoista niin kuin hiomista. Ja miten ne tulokset parani? Että jos vertaa aikajanana sitä ennen ja jälkeen, niin me saatiin nostettua niin kuin 100% niin kuin tilausten määrä, mikä me niin kuin koettiin niin kuin aivan niin kuin sulaksi hulluudeksi. Me niin kuin nähtiin sitä, että korkeintaan jotain niin 10-20%, jos oikeasti saadaan jotain, mutta ne saatiin sitten lopulta niin tuplattua ja tilaukset verifioitiin sitten lopulta niiden attribuutioiden kautta, että ne tuli oikeasti täältä näin niin kampanjasta.
Tuossa keskellä näkyvä toi niin slide, niin se on itse asiassa suoraan otettu tämän käyttäjän niin tuosta Quarterly Business Reviewsta. Eli me osaamme tätä meidän prosessia myös. Me käydään kaikki nämä niin meidän actionit ja tavoitteet ja me luodaan siihen justiinsa tekki, niin tämä on otettu niin suoraan sieltä. Ja tuossa näkee suoraan se, että miksi meitä hieman jännitti välillä päivätasolla katsoa justiinsa, että tuolla oli just sellaisia päiviä, että ei tullut tilauksia yhtään, mutta sitten tuli justiinsa noita tuplatilauksia. Ja kun sitä aikajanana sitten katsottiin, niin se saatiin lopulta sitten vedettyä hyvin maaliin. Ja kun sitten ruvettiin katsomaan justiinsa noita numeroina sitten, että miten niin kuin ihmiset tuli vaikka sinne ländärille, miten ne konversoituu, niin siinäkin me saatiin niin kuin tuplattua se sitten 7,5 niin 15%. No niin, siinä pari mielenkiintoista esimerkkiä. Jos näistä tulee jotain kysymyksiä, niin pistäkää taas sinne vaan QA-osioon, niin siellä sitten niitä voidaan tarkemmin katsoa. Mutta jos ihan yhteenvetona vedetään, että mistä tässä on nyt, mitä me ollaan niinku oikeastaan teille niinku höpötelty, niin suurimmat markkinoinnin haasteet on siis se ajanpuute, pirstoutuneet työkalut ja vaikeus hyödyntää sitä analytiikkaa käytännössä. Ja ratkaisuista siis prosessi, tämmöinen sprinttiajattelu, eli että tehdään jossain niin kuin aikasyklissä, vaikka 2 viikon sykleissä tai viikon sykleissä, riippuen siitä niin kuin ihan omasta liikenteen määrästä ja muusta. Niin, ja sitten tämmöinen yhden asiakasryhmän personointi, niin ne on helposti toteutettavissa myös PK-yrityksissä. Eli tämä on nyt ehkä se suola tässä, mitä me ollaan havaittu, on se, että jos teillä on selkeästi kalenterissa, milloin te teette mitäkin, ja se on semmoinen syklinen juttu, mikä liikkuu viikon, 2 kuukauden niin kuin sykleissä, ja te olette tehnyt yhdelle asiakasryhmälle. Eli otatte sen teidän tärkeimmän asiakasryhmän, josta tulee eniten tuloksia, rakennatte sille personoidut mainokset ja personoidun ländärin, tai sitten otatte ehkä sen asiakasryhmän, josta te toivoisitte saavanne enemmän kauppaa, niin teette sille personoidut mainokset ja personoidut ländärit, niin tämä on toteutettavissa myös PK-yrityksissä varsin pienellä vaivalla. Ja Joo, Veikko, ja tärkeimmät pointit. joo, just mitä niin kuin Tuukka nosti esille, niin noita ei voi niin kuin tarpeeksi alleviivata. Ja varsinkin miten sitten käytännössä, jos näitä lähtee toteuttamaan, että persoonunnilla voidaan oikeasti saada niin kuin välittömiä tuloksia, kun mainonta ja verkkosivut rakennetaan kohderyhmän mukaan. Ja jopa niin kuin tosi pienillä muutoksilla. Esimerkkinä just toi AB-testaaminen, että lähtökohtana oikeastaan ei ollut aikaa, ei ollut resursseja, mutta oli ymmärrys just sitä ICPstä. Ja keskityttiin vaan siihen niin kuin tekstiin ja muutamaan kuvaan, että pystyttiin useampaa erilaista iteraatiota yhtä aikaa katsoa, niin saatiin heti niin kuin ihan uskomattomia tuloksia. Ja myös siinä on tosi tärkeää, että kun niitä tuloksia luetaan, ja tämä menee hyvin tuon mainosesimerkin kanssa, jota mainosti just sitä niin kuin lähtökohtaa siinä, että niitä tuloksia lukiessa, ja varsinkin kun niitä ruvetaan asettamaan, niin on älyttömän hyvä muistaa justiinsa aika, tavoitteet sekä ne resurssit. Että on tämmöinen vanha stoalainen sanonta, että laiva, joka ei tiedä mihin satamaan se seilaa, niin mitkään tuulet ei ole suotuisia. Joten on hyvä, jos ne niin lähtökohdassa ymmärtää juuri, että mitä oikeasti niin kuin me lähdetään ajamaan takaa, mitkä on ne resurssit, ja tärkein niistä justiinsa ne tavoitteet ja se aika määrä, että pystytään pääsemään just tuohon niin sykliseen ajatteluun, mistä Tuukka puhuu. Sitten meillä on pieni mukava ylläri teille, tai en tiedä onko tämä miten ylläri, mutta me ollaan rakentamassa tämmöistä kevyttä hahmottelutyökalua, millä pystytte muutamassa minuutissa saamaan mainioita ajatuksia siihen, miten te voisitte minkälainen teidän oma tämmöinen ideal customer profile voisi olla, ja miten te voisitte personoida sille mainontaa ja verkkosivuja. Tämä tullaan julkaisemaan ihan nyt lähipäivinä, voisi sanoa, ja laitetaan sen jälkeen teille kaikille linkki siitä, että pääsette itse klikkailemaan ja kokeilemaan ja ideoimaan asioita. Ja mehän ollaan tietysti annettu sille nimeksi Switcher. Ja siellä on tämmöinen meidän tulevan SaaSin pikkusisko Annie auttamassa teitä sitten siinä tekemisessä. Ja viimeinen kysymys ennen kuin mennään
teidän kysymyksiin, niin näistä aihealueista, mitä nyt ollaan tässä viimeisen puolen tunnin aikana käsitelty, niin haluaisitteko te jonkun semmoisen vähän syvemmän sukelluksen? Esimerkiksi näiden Ideal Customer Profilien luomiseen tai personointiin tai mikä on semmoinen asia, mistä tunnutte, että se voisi olla teille arvokasta, mutta ette oikein niin kuin hiffaa, miten siinä pääsisi vaikka alkuun. Me mielellään tehtäisiin semmoinen webinaari, missä sitten voitaisiin käsitellä jotain yhtä osa-aluetta tarkemmin. Ja ihan voi rohkeasti pistää sinne QA-osioon tai sitten chattiin siitä viestiä. Ja sillä aikaa, kun te mietitte sitä, niin tuolla on tullut yksi kysymys, mihin Veikko voisi esimerkiksi vastata. Pistetään, että vastataan livenä. Mikä Joo. on isoin virhe personoidun sisällön luomisessa ja miten tätä voisi välttää? Mm. Näissä meidän keisseissä, kun me ollaan autettu näitä meidän käyttäjiä, mä voisin melkein nostaa 3 semmoista niin kuin tärkeää tai semmoista niin kuin isoa niin kuin virhettä, mitä pystyy tapahtumaan. Ja ensimmäinen virhe on se, että sisältöä luodaan ihan vaan niin kuin sen sisällön luomisen ilosta. Eli siinä niin kuin se lähtökohta on justiinsa, että mitä halutaan saavuttaa, ja toinen myös siinä, että kenelle se, niin kuin se sisältö tehdään. Se on niin kuin se lähtökohta. Toinen se, että tähän pitää, niin kuin, se on se, että nämä 2 asiaa, kun pitää silleen mielessä, niin se on jo niin kuin tosi hyvillä, niin kuin hyvässä niin kuin lähtökohdassa. Toinen sitten tämmöinen niin kuin personoinnin silleen virhe on siinä, että tämä on kiinni siinä, että millaisia työkaluja käyttää, mutta ei esimerkiksi lähde AB-testaamaan tarpeeksi paljon, vaan jumittautuu justiinsa siihen, että pitää olla yksi ihan älyttömän hyvä. Että AB-testaamisen on just se paras puoli on siinä, että voidaan heti niin kuin, tälleen, niin kuin rykästä vaikka niin kuin 3-5 erilaista niin kuin versiota, pitää lähteä katsomaan sitten ja niistä sitten niin tekemään sitä pudotuspeliä. Ja siinä niin kuin päästään käytännössä siihen 3. sitten on se iso virheeseen, mitä niin kuin voi tapahtua esimerkiksi personoinnissa, että ei aseta semmoisia niin kuin aikamääreitä itsellensä vaikka, että milloin sitten lähtee vaikka sitten niitä numeroita ja niitä tekstejä sitten muokkaamaan tarvittaessa. Onko se sitten niin kuin joka viikko vaikka perjantaisin 15.00 vai onko se sitten esimerkiksi joka kuukausi, että niitä antaa vaan olla siellä. Et eihän ne tietenkään mitään niin tuloksia tarvittaessa tuo, jos niitä ei niin sanotusti kato ja tee niitä tarvittavia toimenpiteitä. Ja siinäkin just sellainen omat resurssit on tärkeitä, että meillä on käyttäjiä, joilla me esimerkiksi katsotaan viikkotasolla, mutta sitten on sellaisia käyttäjiä, joilla on ihan ok, että kerran kuukaudessa niin käydään niitä steppejä läpi. Et siinä olisi, niin voisin nostaa niin 3 niin isointa virhettä, mitä niin personoinnissa pystyy niin tapahtumaan. Että tärkeä on ehdottomasti se ensimmäinen. No niin, tämä varmaan vastasi kysymyksen. Onko tullut muita kysymyksiä? Ei tällä hetkellä. Niin siinä tapauksessa me ollaan päästy perille niin sanotusti. Ja ei muuta kuin mainiota päivänjatkoa teille kaikille. Ja palataan seuraavan webinaarin aiheessa ja meiltä tulee sähköpostilla mukavasti teille sitten Supersketcherin linkki, missä pääsette testailemaan sitä, kunhan saadaan se julkaistua. Minun puolesta ei muuta kuin tsemppiä päivää ja niille, jotka ovat, ehkä täällä on jotain, jotka ovat Slash-viikosta innostuneita, niin nythän se sitten on taas tänä vuonna käynnissä. Ja olkaa hyvä, mukavaa. Yes. Palataan aiheeseen. Palataan aiheeseen. Moikka! Moi!